Kiitos haasteesta, Tiia ja Heli. Eli haastehan oli tehdä jotain, mitä jo aikaisemmin tehnyt hevosen kanssa. Ja mä ajattelin kokeilla tällaista piirrettyjen elokuvien klassikkokohtausta. Eli kulkeeko aasi, tai tässä tapauksessa setlaniponi, kepin ja porkkanan perässä. Ja koska mä sain tämän haasteen naistenpäivänä, niin musta on mukava toteuttaa se yhdessä meidän tallin ainoan tamman kanssa, eli Alman. Eli mulla on ajopiiska ja porkkana ja katsotaan saadaanko me Almaa liikkeelle. Alma, kato. Porkkana. Tule. Tule. Hyvä. Hienoa, Alma. Hyvä. Eli toimii. Hyvä, Alma. On reilua antaa ponille porkkana sitten, jos saadaan se irti. Joo. No. Ja tähän haasteeseenhan kuului myös juoda jotain itse. Ja laitetaan haastetta eteenpäin. Eli haastan tietenkin Viiti Lehtosen, sitten Anne-Mari Tuomisen ja tietenkin Niina Taanilan ja Laura Saarisen.